vitun nilkki kusetti meitä. Mitä vittua? Mitä vittua? Pikkulinnut lauloi, että porsaat tekee keikkaa oman laskuun. Nyt on kiire. Seis! Pysähdy! No mitä mies? Meillä olisi kyydissä yksi pikkulintu, joka pitäisi saada laulamaan. Put your hands on the... Mikä vittu on tuulilasi englanniksi? Vitustako minä tiedän? Put your hands on the gas! Lukiver! Jumalauta! Ei tässä on mitään järkeä. Moi. Mitäs mä nyt teidän kanssa nyt oikein tehdä? No vittu tavanne. Sulla on nyt 2 päivää aikaa hoitaa tätä asiaa. Ja me pidetään vaan huoli siitä, että sä ymmärrät tämän asian vakavuuden.